tänä päivänä, kun me löydetään sitten itselle toimivan ruokavalio, me syödään ravintorikasta, puhdasta ruokaa meidän ympäristöstä, niin se ei ole mikään haaste. Se ei ole enää sitä, että nyt meillä on tällainen ruokavalio, että meidän pitää syödä jotain pahvimmakusta ruokaa, ja sitten meillä on se elämä, mitä me yritetään elää. Sitten me yritetään sitä ruokavalio elämää jotenkin laittaa yhteen, siinä tulee koko ajan se konflikti. Mutta yhä useampi ihminen rupeaa ymmärtää, että se ruoka, miten ne syö, pystyy nauttimaan sitä ruoasta, siitä tulee hyvä olo, se maistuu ihan älyttömän hyvälle, eikä tarvitse luopua mistään. Tämä on myöskin todella mahtava huomata. Ja ehkä loppukommenttina tähän haluan myöskin sanoa, mä teen paljon tänä päivänä ihmisten kanssa töitä myöskin siellä henkisellä puolella. Ihan vain senkin vuoksi, jos ihminen tulee mulle sanoa, että mun pitää pudottaa 30 kiloa, mulla on terveyshaasteet, mitä mun pitäisi syödä. Niin mä voin olla samaa mieltä, että aina siellä on jotain henkisiä juttuja taustalla, mikä on johtanut siihen, että se elintavat on mennyt väärään suuntaan. Siellä voi olla jotain henkisiä haasteita itsetunnon kanssa, parisuhteen kanssa, mitä ikinä. Mä teen paljon myöskin lääkäreiden kanssa, muiden alan ammattilaisten kanssa työtä, että saada sitä ihmisten henkistä hyvinvointia vietyä myöskin eteenpäin. Ihan muutama teema tästä haluan jakaa, missä on tosi paljon tekemistä, niin on ensinnäkin vaikka se kiitollisuus. Ylipäätänsä aika paljon näkee sitä, ja mä oon päivittäin ihmisten kanssa tekemisissä, että ajatellaan, että sitten kun saavutan sen unelman vartalon, niin sitten kun ruokavalio on hyvä, sitten kun terveys on hyvässä paikassa, niin sitten voin olla kiitollinen ja onnellinen. Ja unohdetaan vähän yksi tämä hetki. Niin tässä mä oon puhunut paljon nyt sitä, että oltaisiin myös kiitollisia tästä hetkestä. Ja mä oon sanonut, että aamulla kun herään, niin ottaa kolme asiaa miettiä, mistä on tänään kiitollinen. Siitä on kiva lähteä laittaa se päivä käyntiin, sen sijaan miettimään sitä, mitä mut vielä puuttuu. Ja toinen niin kuin henkiselle puolelle, mistä mä oon itse todella fiiliksi tänä päivänä, varmasti moni täälläkin, kuinka moni tykkää käydä avannossa. Oho, puolet irvistää ja puolet nostaa käden ylös, se on hyvä merkki. Niin yksi huikeimpia asioita, nyt tänään tuli lunta, niin mä olin ensimmäisenä siitä fiiliksestä, että kohta tulee jäät ja pääsee oikeasti kunnon avantoon. Eilen kävi uimassa, oli 6 asteessa, nyt se on pikkuhiljaa rupeaa onneksi viileneen. Mutta sekin sellainen yksittäinen seikka, että me pystytään niin kuin kylmä immersiolla, kylmä kuuma vaihtelulla vaikuttaa niin paljon, ne ainoastaan fysiologisesti meidän elimistöön, mutta myöskin sinne henkiseen kuormaan, madaltaa sitä stressiä ja käydä siellä kylmässä uimassa silloin tällöin.